Pojat, tää ensimmäinen matsi ei mene vielä minnekään, koska mun facecami lataa vielä, niin otetaan tää ihan vaan rentona lämpömatsina. No niin. Psych! Jonne, sä voit painaa ready. En voi enää. Moria muuten nerfatti. Mitä nerfattu? Moria. Oikeesti? Millä tavalla ne nerfatti? Sä voit tappaa vast niinku vikasta huukista. Jonne, mitä kuuluu? Se on ihan jees. Et vedä kolmiolääkkeitä ja leikkaa jalkoja siirti perjantaisin. No välillä, mutta nyt tänä viikonloppuna ei oikein jaksanut. That's progress, I suppose. Okei, kiitos tiedosta, mutta siis juman kautta nämä animaatiot on freaky. Tää niinku, tää tuntuu ihan erilaiselta. Joo, niin tuntuu, ja sit toi hoodie on ihan erilainen. Joo, mä en oo ihan varma, mitä mä tykkään tosta hoodista. Hagi. Siis joo, sit nää kaikki mopit on näitä ns HD-moppeja nyt. Aika pitkälti ja sit suuri osa on reworkattu. Esimerkiksi, mikä tää nyt on? Se... The Game. Oi, that's nice. This is actually pretty nice. Mä tykkään tästä peruskävely- ja sneak-animaatiosta. Tää on ihan jees. Mä en tykkää siitä animaatiosta, kun on injured, mutta hei vielä mikä loppu tällä. Mitä? Oh god, pystyikö tästä? Miten sä teet ton? Headbangää vaan. Niin, teeks mä sitä nytte? Joo. Oi hittaa. Petä, pitäisikö mennä auttaa Vincea? Ei ku A joo vois. Well... just silleen, meanwhile teammates! Priorities. Joo. Hihkas, jos tarvit jeesi. Joo. Toi on ihan cool. Joo. Aha, toi onks toi uusi? Joo, tää on siis ihan päivittynyt tää koko hoodie just kentattu. Se nyt se on ihan erilainen. She's onto my booty! Okei. Noni, mä lähden luuppaamaan tästä. Joo. Okei, tää on niinku... mä en muista enää yhtään, miten tää toimii. Joo, se on ihan ymmärrettävää. Ja niin, ja sit joissain kohdissa on breakable wallissa. Alright, jes, mä saan juoksutettua tätä ihan hyvää aikaa. Joo. I'm good. Joo. I'm having a downright awesome time. Okei, joo. This is kinda easy. Joo. Ja tota, Johannes, mun on pakko sanoa, mä tykkään näistä uusista animoista, niinku animaatioista aivan helvetisti. Mun mielestä nää on aika niinku tosi smoothia, jotenkin toi siirtymä toisesta toiseen on aika jees. Joo. Siis joo, nää on silleen mun mielestä overall parempi, mutta mä en niinku... Mä en tykkää tosta... Vaan siitä, mä en niin paljon tykkää siitä, kun on injured, niin siitä on vaan. Nah, fair enough. Okay, I'm going up in a hoop. Fuck. Penasin tosi toista. Hukkia. Mitä? Jaha. Että näin. Jotkin asiat eivät koskaan muutu. Nimenomaan. Nice sneaking, Johannes. Nice sneaking. Tota, onks sulla... Oikeesti. It's good to be back. Yes. Niin se voi insta-nappaa sut, jos sä alat nyt... That's not good. Tähänkö tää peli on nyt taas eskaloitunut? Alright, thanks! Ei! Sorry, mä katsoin, että... kato, mulla on borrowed time! Eiku, decisive strike! Mulla on sorry, mä oon unohtanut nää nimet tykkänään. Joo. Juokse vaan pois. Sitten kun se ottaa mut, niin... Yes, okei, mä tuun niin missä, että mut... Vittu!
Mun pitää vielä harjoitella tuota. Joo, oisko... Mä enkä toi mikä hiton tuuri on siinä, että... Eikä peli pitkä aika edes tietysti peiska. Ja niinku level 20 vielä. Joo, joo. Tässä mun ympärillä on kaksi jätkää. Siinä, se Billy on siinä oikeestaan. Bill hiilaa. Bill! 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 Jonne, se on ok. Tää hentai monsteri tulee saamaan mut, mut tiedätkö, sä tiedät, että tää on salainen fantasia ollut koko tää ajan. Saa sut! Ootko vielä? Ei Mä saa sut, oota. Mä missasin sen toisen kerran, mä oon niin pahoillani! Ei mitään, Mä oon täys botti. Nice, keep it up, Johannes, keep it up. Joo. Mikä ei oo kolossa vielä, mistä pystyt. Joo, hei, mut on pelastettu jo, Ok, hyvä. Mä en tiedä, minne se meni. Todellakaan tiedä. Se taisi tulla takas ase, kun sen breakable wall. Jes, hyvää työtä Jonne, sä oot kunnon objective man. Joo. Sä ootte niin hyviä Härhäytyksiä. Tää on vaan niinku tämmönen erikoistapaus, kun se on facecampa, niin Viljan ei tässä koko... Joo, sanotko muuten. Ah! Taas! No ainakin mä pääsen ihailemaan näitä uusia animaatioita. Se vie mua tähän sisäpihalle. Just sinne. Johannes, please save me! Please save me! Oh no! Kas toi Bill ois voinu hiilaa? It's time to go by! Joo. I'm next in line. To be face count. Ei vaan. Tässä on löy. Joo, katsotaan. Johannes, muistatko kun me pelattiin tätä peliä joskus niin hikisesti, että me oikeesti oltiin vihasi, kun me hävittiin? Joo. Joo, tehkää vaan generaattorit on häipykää täältä. Tää voi kämppää. Jonne, haiseeks noin pahalta? Joo, kyllä ne aika pahalta. Ne näyttää aika pahalta. Ne varmaan sun roski. Joo, noin saattaa olla. Mun runkkuliinat, eikö mitä? No chance. Okei, okay, nice! Oh. Oota, mulla on decisive strike, juokse. Okei, Johannes, show me what you've got. Viimeksi kaksi kertaa putkeen. Nice! Okei, okay. Yes, anna mennä vaan. And the bag! And the bag! Aika hyvä pelastus, Jonne. Oho, okay, älä sano. Joo, Johannes, mä just en spektannut sua tota varten, mutta mä niinku spektasin sua, se palletti oli ylhäällä. Sitten mä tuun takas, ja sitten se on alhaalla, eikä se killer olisi tunnautunut jotenkin, joo. Aika hyvä luuppisetti. Joo, se ei halua jostain siis. Joo, Johannes hommaa tästä helposti 60 sekuntia aikaa, että... Älä sano sitä. Hyvin menee, Johannes! Älä sano sitä! Mitä? Helvettiä! Oikeesti, mikä reachi? Näet sä muuten tos kiusa animaatio tässä, kun toi ringa hajoaa. Tää on niin Dead by Daylight fiilis. Au, mun selkäranka! Uusi animaatio. Jep. Billillä on puoles välissä ja... Joo. Joo, tehkää ne vaan loppuun. Mä oon muuten aika jumis täällä, jos se kämppää tosta alueessa. Ei, älä huoli, se vaan seisoo tossa mun nenää. Ei vaan hetkinen. Joo, se seisoo aika pitkälti vaan tossa mun nenää edessä nyt. Joo, sitä paitsi se lähtee niinku 10 sekunnin päästä varmaan, kun toi Bill saa sen generaattorin valmiiksi. Johannes, onks tossa tän päivän arm day treeni? Kyllähän on. Okei, Bill saa generaattorinsa 3, 2, 1. Kachuski! Hei, se on muuten siellä generaattorilla se hatchi. Ei se lähettä sitä. Joo. Bill, mitä sä teet? What are you doing, Stepro? Ok, kiitti. Okei, nyt sun pitää mennä pelastaa se. Ei se. Okei. Tässäkin mä oon niinku sekunnia, mä kuulen. Hei, Jonne, mä voin opastaa sua. Mene yläkertaan. Okei, Sitten käänny, käänny oikee, vasemmalle. Uudessaan vasemmalle. Ja eteenpäin. Ja sitten vähän
oikealle. Ja siinä on sellainen luukkut siinä asfaltissa. Sä voit mennä siitä hetken, kun se toinen kuolee, mutta varo, että se ei näe sua. Sillä menee kyllä aika kauan, että se kuolee. Se toinen pääsee pystyyn itsestään ihan just. Sillä on breikko. Noniin, let's go! Never underestimate Bill. Yes. Tota, joo, sä tyyliin saat sen generaattorin tehtyä, jos tää Bill juoksuttaa tätä edes ihan hetken. Joo, tää ei katso taaksepäin tää Bill. Ehkä sä jonkun hetken. Siis miten tää menee näin, että Jonne on aina tämmöinen meidän peliä MVP? Joo, vaikka... kato mitä tää Bill tekee. Se niinku juoksee ja tiputtaa joka ikisen pallet. Voi siis ei! Kolme putkia. Klassinen. No mut hei, Jonne, saat on generaattori kyllä. Joo, nice. But it feels bad. Oko hyvä, nice. Niin joo. Nice, GG! Kova. Bill menee koukkuun. Joo, musta tuntuu, että... Oota, katsotaan kämppääksä sitä vaan sen. Onks se häkin missä? Se ei oo tässä Billin luona. Onko ne sitten? Kans siis kavenaa vaan hatchiin. Joo, tyyli. Oo, aiku aa joo. Oh shit, watch out. Oh, okei, okay, joo. Siinä on yks palletty. Joo. Bill, kuole jo! Saatana, Bill. Heitä babies! Bill! No. Bill. Jonne, mikä pro gamer muu? Jais. Siinä olis ollut sitä MVP:tä. Kyllä mä vielä viikolla on tästä pakoon. Uiku uiku. He's toxic. Jep. Hei, mut se oli lämpömatsi. Lämpömatsi, yep. Jotenka... Joo. Jep. Kyllä. VIT!